Tuli oppu ladderista. Joo. Niinku ylös vaan alas. Jes. Rami! Rami Deku! Se on sisällä. Joo, onpas nää hienoja, hankin mä nenään tämmö. Vammanen kattelee täällä jotakin vitun nenäkorvia. Yes. Vitun hauska kierros. Vitun hauska kierros. Jere, jos kuolet, Ei. niin jätä se AK mulle Saiks? Joo, tässä boss. Älä! Minä. Oli tää boss. Haluuks sitä? Vielä yksi itellä on ainakin. Vittu toi ääni oli. Noniin. Olla vaan. Teekö toi timeouttia siellä? Joo. Otetaan uus. Ei vittu. Ottakaa uus Älä. aino. Mä en oo nimittäin valmis vielä. No ei me ootko kaikkikin katsottu. Noniin. Ei toi toiminu! Pääsen se edes. Vittu. Yes! Joo. Mä en. Se on siellä nurkas Jere. Jee! Jee! Ei! Ei vittu. Otan tähän nyt tämmösen eeppisen off-angle, millä mä voitan tän. Ai vittu. Se Ei oli. kuka... Mä voin tiputtaa Aatulla. Ohio, ohio. Joo. Criminal! Tuen mä tarvitsen. Siis pusket on midi. Vittu mikä savu on. Luota mulle. Valo! Vittu valo, kun siinä on äijä edessä! Vitun kehari! Vittu sä oot läski! Paska! Vitun ho... Mitä? Mitä helvettiä? Vittu! Miksi sä tulet siitä pois? Vielä alkaa. Okei, nyt oikeesti. Tällaista vihu. Ladderi. Onko mä... Soitteleeko joku vittu Rami mulle? Helas vihu! Mitä tapahtuu? Miksi tää tulee vihu alta mua vittu? No se juoksi ladderi. Omakin on täällä. Antakaa mulle se tappaa. Mistä tää oli? Autolla. Ai! Vittu sä olet vammasin jätkä ikinä. Sä olet vammasin jätkä vittu ikinä. Molemmat saitte. Tulee tuohon. Saitti. Mm. Menee B, ei kun alle. Molemmat Juoksee alle. sai. Juoksee alle. Ai se on sanonut. Tuolla on Roolas, viimeinen on. Tää meni Ai. Tispan. Hei, tuliko se oma sinne kaamaan? No kai se oli jo sitten diikoi tai jotain. Ei, se oli siis kuulu sen jälkeen. Oi helvetti. Bomba. Oh. Ei. Huutomerkki. Hukkasin mun Instagramin, Snapin, TikTokin ja puhelinnumeron.
Voisiko lainata? Team! Team! Turpa kiinni vittu! Backseat. Kaksi panoa. Kitse. Oi! Teukko Polttaa. niin. Ja sulle riitti tää peli. Mitä vittua? Leonard. Siihen jäi joku valo. En mä oikein tiedä. Mä vähän vaan teen aina. Fiiliksen mukaan. Aivan cool guy. Oi vittu. Mä vähän tälleen fiilitaan. Oho! Ja täällä Tää on mua moro. Joo ja CTs on yksi. Ottakaa tän CT jätkä. Mistä se ampuu? Kato tää. Tätä ei opeteta elokuvissa. Anals jee. Anaalijoki. Ei ku ei mikä? Ei minä tiedä mikä on jee. Anaalijärvi. Sjö on 7. Yes. Sjö Eikö sjuu? on, eiks... Eiku. Ei, ehkä parempi kun jätetään tää. Myyräherra. Hunting. Mitä? Vitun retardit paska saatana. Mitä? Mitä? Mä diikkaan siitä, mä en Mitä nyt sä kuollut! teet? Kitselis yksi. Ei helvetti. Mons, savuis. Voi perkele. Tuolilla. Jes. Tää on sun. Älä pelkää. On rohkea. Kaatu! Onko tää? Onko tää? Ikkuna ei varkettu. Onko tää? Onko tää? Onko tää meidän? Voi tulla mukaan. Mitä? Mitä? Tää on sun. Yksi on Yksi heikko ottaa peisko. Ei! Oh! Mitä? Mitä? Oh! Joo! Tää suotaan teiltä. Vaan mitä on tapahtunut. Haluaisit itse. Oh! Jollain sen miesten väliseen kanssakäymiseen täytyy liittyä Kunnolla. Vittu Aalla osuttu 2 kertaa. Joo. Punaisen. Help! Näytä on. Help! Onks se noin vitun vammainen? Ei tähän pääse. Pääseekö täältä? Mitä sä oot? Oh, niin. Mitä helvettiä? Älä ota klippiä. No ota! Vittu! Mä oon ihan valoisa, mä näen. Vittu kun... Mä olin juoksen sen pommille joku palos, mutta juoksin se ohi. Yksi oli P-llä osuttu. 2 pihalla, 2 pihalla, 2 pihalla. Elikkä niitä on 1 hengis enemmän kuin oikeesti. 1 P-llä ja 2 pihalla, niitä on 2 hengiä. Ei oo P-llä kukaan. Tuli kontrollis vastaan. Tuo ei tuli, ei ollut ketään pihalla.
Ei ku, mitä? No niin. Häh? Mitä? Hellissä! Vittu autolla jo. Eihän se oo. Vittu Jere, sä heitit Viis. sen naat. Ei vittu tuolla maana. Voi vittu! Kattokaa Killfieldia. Sä laulat, täällä ei kuule mitään. Pelkästään vaan voittajia. Vittu vammanen. Suusta löysin. Please no more gangbang. Omia siis. Ja taas kylkeen! Toinen peli putkeen! Vittu! Ikinä maistanut sun omaa mälliä. En. Miten olppu? Kuulosti kyllä siltä, että oo. Noniin, oli hyvä poltto se. Älä! Ei vittu, mä putosin. Tulee. Meillä on pommi kiinni. Aja! Vittu ja 30 HP nyt. Älä! Vittu, mulla on 18 HP. Mä en edes nähnyt vielä vihua. Saatana, tuoki ampu mua! Voi vittu! Se on tässä. Se on tässä. Hello. Mut siis tää on alakerras toi pommi nyt. Ylhäällä. Ei vitussa ole. Onpa. Sä näet Mä oon sen tässä koko ajan. pommin kohdalla. Sä näet sen pommin koko ajan. Olppu spektaa mua. Otavat mun koneella. Siis missä vitussa se muka oli? Lol. No niin, voi vitun retardi. Mä oon menossa rampille näitten kun. Mitä vi... 2 midi. Vielä sisään. Joo. Sekundi. Anna tänne! Se on sekundis. Good job, Ratia. Oho. Vittu se oli se. oli lähellä. Vittu, joku vittu oli potkukoiralle. Se puhui jostain sotajutusta, hän että ei syystä vittu mitään hyötyä sodassa, kun sä et näe poterosta ulos. Tai juoksuhaudasta. Teille pääsi jo yksi tonne. Siellä on yksi alhaalla jo Tuukka, siellä on yksi. Kasnikovvi. Mut B tyhjä. No joo. Kyllähän sodaskin noita hutilaukauksia voi tulla. Voiks vittu apu? Kaileva pikkuneekeri. Koko pilvi yli tuolla. Äijä! Meillä. Joo. Sitä on aika vaikea blokata. Vittu. Longilla asioilla. Vittu alapi. Parempi olla häviämättä tätä. Tulee se eteen. Ehkä. Joo, on se eteen. Ei oo! Mitä Ekitte. Ei tää oo. Ekitte. Anteeksi? Mikä vitun muuvi? Leveäks, leveäks. Leveäks. Vittu! Tuli naalasta ja muu. Uhu. Vitun paska Hatunta varmaan. pieni.
No itse asiassa siellä tapahtuu aika hienojakin juttuja. No. Yksi mun kaveri, en nyt sano nimiä, mutta semmonen komea, joka ei saa puhua ihmisille. Ritsasi jonkun muijan, mut se muija ei ollut huora, niin se ei voinut ottaa suihin kaverilta. Rintalalta. Niin. Joo, meitä sitten puskee selkään. Selkää. Moini löytää. Katolppa tää. Vittu kun mä käännyin kattoo sitä siiloa, kun sanoit, et selkää, niin vittu. Mä olin siilon päällä vielä. Aatu. Ei voi En mä vittu. Ihan ottaa. oikeesti. Tosi välissä. Siinä on yllä näitä! Tää puolella. Mitä? Tästä tulee ihan kauhea. Vittu sä oot siinä kanssa. Sitten mennään. Ui vittu tää. Älä bossilla, vittu mä säin. Hutis vika. Hutis, hutlaast. Helvetti. Ei Vittu mä jes. meinasin vetää sun kylmäks. Saatana säin. Sä Ei mitä täällä ottaa. Mones ei oo hutissa enää se Mä menen sinne ja mä näytän niille, miksi mä oon niin viisas. Mä teen esitelmän siitä ekana päivänä. Siinä on mun naama ja sitten isolla fontilla, että miksi Rami Koskinen on niin viisas. No, kaikki perustuu siihen, että sillä on aina valkoista monsteria ja nuuskaa valmiina. Hyväksykää peli. Isot ja pitkät peniskarvat. Vitun ruskea muna. Isot ja pitkät. Karvaaset rinnat ja vitun karvainen maha. Ai vittujen kevät. Pitäis. Aivot on niin isot, että niitä Isot on ja karvoida pitkät vapauttaa munakarvat. Tiedätkö mikä on kiihottavinta siinä, kun panee 9-vuotiaista tyttöä takapäin? No. Voi kuvitella, että se on samaikäinen poika. Please, shut the fuck up. I fuck your mom, I rape your daughter, I fuck your dog, and I fucking fuck your fucking sister-in-law. Your mom is fucking ugly as fuck, you fucking rusky ass nigger. Fucking kill yourself, you motherfucking mongoloid. Fucking Russian motherfucker. Иди нахуй. Какой ты гуру. Valitymyksestä. Mä sanoin Made, mä boostaan. En mä... No boostaa. Miks mä vittu? Kirvi. Joo, noniin. Miks mä CT on ainakin yksi. tähän? Miks mä En mä boostaisin luulin. sut tähän? Ei, kun mä luulin, että se oli- Miksi mä boostaisin Nyt. sut tähän? Meidän pitäis... Me tägät... Tässä banaanin vaan. Sä oot nyt suoraan mun tulilinjalla. Vittu, kuka vittu tonne valoo? Vittu, Jere. Se pelaa sitä defaulttia ja triplaa, niin ota joku vitun mäkki ja juokse sieltä vaan saatana. Ei, mähän kippaa heti siihen. Mene. Mä Tee se. Joo. Joo. Mä valon kerran. Kiva elää. Ei piti mennä palatsista. Ai vittu. Mä tarkoitin... Perkele päällä. Hei, kuka täällä nyt vittu valoo? Siilon päällä vittu neekeri, nyt vittu. On sit tota omaa. Saatana. Äijä kuulee ääniä. Oi. Se Heavens toinen. Heaveni. Vittu. Kuka sä näet? Vai olikohan se minä? Vittu mä oikeesti! Ei, ja ei saa tää. Putkivalo inee. Sillä saattaa olla kitti. Saatana! Mä menen tuolle vittu viimeisessä kulmassa miten kattonut, niin... Saatana. Jos ne puski alhaalla. Niin.
No, äijä tuli kylläinen yhtäkkiä. No sit sinne meni kaikki. Valokkaa mua rampille. Tuuma hoidu. You don't deserve my Voi kertoa Jere, että noi valot tulee sun naamalle. Niin varmaan tuleekin. Mä tuun sun äitis naamaan. Oh vittu, sori se oli oikeesti vaiko. Vittu jäi. Oi vittu! Vittu menee huuto. Mä en pääse, kun mä kuolen, jos mä plänttää. Mennään nyt, kun junglissa on yksi ope. Joo. Junglas, CT2. Siellä on toinen! Viimeinen CT, heitä pääty pläntti. Ja kun junglissa oli 2, niin mä en käynyt crossata. Klitoriskin tärisee tolleen. Mistä mä tiedän? Tai niinku isot pojat sanoo klitske. Rami, rauhoitu vähän. Mielemmin joo. Rauhoitu, vittu, mistä? Tää olette kyllä jotain diapameja sun iltateehe. Mistä no? Mulla on hymyilyt tänään tyttö. Niin että eihän tällaista. Nice! Tuo. Sekos. On se! Toinen ei! Voi vittu mä oon paha. Mitä? Ai! Okei, I think A is clear. 3B. Tuossa naapurissa sellainen 30-kiloinen nainen, niin varmaan sen vetäisin kylmäksi. Tulee varmaan puheekin tästä, mutta ei se haittaa. Aha. Sano sille Ravi Koskiselta terveisiä täysille huuda. Joku ei se uskalla tulla samaan aikaan käytävällä, se menee aina omaan kämppään takas, jos se kuulee jonkun. Niin, no. Täällä vittu Toi on kyllä oikeesti ihan vitun vammaisia. tulee seinien läpi, et siitä puhutaan paskaa jossain Discordissa. Tapaan se. Hei! Älä vittu hyssytä! Näette flash. Juu. Ai niin, mä en pääs. Vittu, Joo, toi ei miten riitä. mä oon hengissä, Jes, nähdään. saatana. Joo, nähdään. Olpa ne tulee sitten tänne. Ei vittu, tää on ihan paskaa. Ai! Ai vittu! Saatana vammanen. Ei Savuja depo. Mitä? Oikeella! Toisella puolella. Saat vittu. Ei vittu! Miksi koita, jos on 50-50 vaikka? Miksi et koita, kun sä kuolet kuitenkin? Ehdi enää, niin miksi pitää sanoa, että Ei kukaan sanonut, ette ehdi. Varmaan sanoo. Ei näy vittu ketään. Nyt mä tuun tappaa jonkun. Levittää tosta ihan vitun. Tossa on joku wallbang, mitä helvettiä? Mä en tiedä tosta. Mä oon ihan oman valoissa. Kohtumanipulaattori, vähemmän yllättäen. Siellä on vihukin näköjään. Kato nyt. Mä olin ihan tässä on vittu jossain- sun valossa. Ota, Kalle, kato tää. Mitä se ei tee? Ei vittu aivan tosta. Takaisin niin. Kuollut mä. En mä. Noniin, viimeinen Viimeinen yksi yksi HP. HP. Se on Ollut yksi midi. HP. Tulee siitä! Se on yksi HP, sulla on rynkky! Oi. Hae pommia tosiaan. Tää vittua. Ei. Vittu! Mä olin vittu loppu! Se huijaa!
Herra mestari. Vittu tää näyttää tältä top midissä, kun kattoo tätä touhua. Muurahaiset työtouhussa. Vittu. Vittu. Menisin vetää tonne jakajaan, saatana. Ei saatana! Yes. Mikä vittu se oli? Niin nyt vittuun siitä! Vittu mun keho. Todella niinku Seinäjoella ryyppääminen on aivan perseestä sen takia, että joutuu kävellä aina jonnekin kultavuoreen tai ottaa No mutta sä oot ottanut polvimajoituksia, niin. No vittu milloin viimeksi? Polvimajoitus vai reisimajoitus? Kamaasti. Polvimajoitus! Tiedä menee korpoon jonnekin. Sieltä meidän Rauman paroni yhdellä tapalla. Paljon sulla oli viime matsissa? Viime matsissa. Niin. Paljon sulla on nytte? Vittu 5 kierrosta. Vitun pässi, paljon sulla on? Hei Pentu, hei Pentu, paljon sulla on? Hei Pentu. Peli. Vitun Pentu, hei Pentu. Vittu mä moraan sua itse. Hei vittu. Vittu sä oot vammanen olku, miksi? Vitun pässi. Vitun pälli. Ei toi on kyllä vittu. Yksi vittu. Hei! Loppis. Ei vittu, siinä on osuttu, älkää heittäkö, teillä on pommi. Nyt chill. Siinä on osuttu. Sä tiedät. Okay. Katoin sitä ovea. Vittu te ootte vammasia. Se voi tulla pihaltakin mainiin, varokaa nyt vittu. Vittu. Te ootte retardeja. No niin sitten takaisin sitelle. Ei kun pommi on A-saitilla. Ottaa nyt sen siellä. Ei varmana oo. Heveni. Yes. Ei voi. Ei mitä helvettiä! Onko se siellä? Se on. Ei vittu, saatana. Onko tuota asetta tuossa? Kutia ei kuulunut, niin tää ase vaan lähti liikkeen. Ei, sorti se on. Vittu siellä oli pommi. Pääseekö tosta tyyppiä? Ottakaa pommi. Ottakaa pommikin. Ei siitä päässyt. Varketin. Tuon. Taas tää sama ongelma. Mitä mä olin se, kato sitä. Oho. Knife, bro. On se! No time. Ei, on aika. Mikä klutsi toi oli? This is my... Longilla. Hei, Tuli läpi! mitä sä teet? Vittu! Otin just kamaa käteen. Vittu vypit mun ympärillä, vittu vamman. Ai saatana! Tuliko sulle 2 Ai kutia? helvetti! Midis. Yes, kiva ku omat trollaa. Vittu, aivan vittu vaikeita pelejä aina. Okei. Mä oon paska. Ventis Pidä, vasta yksi. pidä! Ventti tippunut. Pidä! Jaksa! Mikä sä teet? Mulla meni vittu Windows-nappi ja painoin. Vittu Saisit saanut sen, jos sä et ois noussut. Kuka viimeiseksi nauraa, parhaiten nauraa.
Vitun neeke. Joker once said, why so serious? Last close B. He's 1 HP. Defu varma. Ainakaan olla mihin näppeillä. Defu muuten oikeesti. Jees. Oi vitun. Se vittu naahti. No niin, Älä hyvä, vittu tätä mä meinasin. moo! Täällä ollaan punas... Vittu! Okei. Samalla mitalla. Yes. Joo. Steam is required. Tää käynnistää koneen uudestaan. Ei! Vittu mä oon vammanen. Tiimikaveri hylkäsi ottelun. Mä painoin vittu vahingos vitun... Oh. Ja mitä sä painoit? No Hylkää hylkää. ottelua. Siinä tuli se palaa ja hylkää. Ai vitun saatana vitun. Onks meillä rommia? Rommiravihallilla. Eikä se näppäimistä. Tähän nurkkaan, kato sinne. Oota muka tuo seinän läpi. Tuolla. Oota mä otan pakun pois liikenteestä samalla. Ei se on siinä ollut! Okei. City one. Valossa keskellä saittiin. Sori. Tää helvetti! Ai! Ai kato Mikä vitu helistin sulla on ollut siinä vitun neitsyt. Kumpi? Vittu sä oot oikeesti neitsyt. Hei! Kumpi on neitsi? Paini. Mä jättä sitä päivää, kun Mario näytti mulle ensimmäisen lavan, mikä pitää purkaa, ja mä mietin vaan päässä, että mura mullastin sun sisään. Yes. Se poltto tulee yleensä ihan vitun myöhään vasta. Oi vittu meni se tähän, no. No täältä tulee. No ramivallos meidän tiedossa. Täältä tulee. Ei siellä olisi vihui, ei haittaa. Ei tää vannaa mitään. Älä sovi joku vittu. Kars! Mä käyn pelastais mun. Marehan ei oo Afrikan musta, vaan se on Aasian musta.
2 vihua. Sitten huudatte tarpeeksi, mä päätän kääntyä. Niin sieltä keivistä tulee jätkä ja ampuu mua selkää. Ihan vitun, ihan niinku vitun No niin jo. uskomatonta. Mitä ite laitoin? 2 äijää laitoi chattiin. Jep. Meni piirit. Miks sä oot Ai. täällä? Vitun kehari, vitun vammanen läski, vitun paskaa. Vittu se krieffaa täällä. Sä oot olku ite ihan vitun ärsyttävä nyt niin lopella. Läski, vitun. Kun Jere tulee selkää. Ammu! Jungle! Missä on? Jungle! Piilos jupe! On kauheeta katsottavaa välillä, ei vitu. Aatu jää alle, please, mä menen ottaa kalterit kiinni teeltä. On se. Vittu tää, älkää kuolko. Mene oulu. Ei nyt, ei mennä. Vittu te ootte kyllä perseestä. Niinku vasemmalle päin. Tällä nyt puolet tähän. Tappo kaikki sit. Vähän niinku... Ihan niinku... You killed a friendly. Like, Okei, lähdetäänpä menee Yes, tästä. kicked for team killing. Nähdään. Se oli hyvä. Ok, ota. Come on. MC Maare täällä tänään. Ota tää MP-saitin haltuun nyt vaan. 2, 3, 4. Tuli ehkä ovelta läpi. Missä täällä nyt sitten vois olla? Onks tää... Missä mä oon vittu? Ai! Missä mä oon? Miss vihu on? Tottapaa. Run on overlook. So your team Commander, is watch out. I'm sit down tank. Where driving? Tuli aikamoinen airstrike tohon päälle. Joo, niin tuli itse asiassa. Ei ku ovilta. Fucking Russia, nigger, fucking kill yourself, fuck your fucking mom. Your mom is so fucking ugly ass, fucking ass. Your sister is a hoe, your mother is a hoe, your grandmother is a hoe, your dog is a hoe, your cat is a hoe, fucking fuck. Oikee vihu! Oikeella, Eko, oikeella, alhaalla, aika! Vasemmalla. Vasemmalla Tuolla. siellä. Oikeella. Oikeella. Eko! Vittu herää nyt. Mitä vittua? Oikein. Jumalauta vittu. Ei pysty. En mä tiedä mikä on oikee. Mä katson liikaakin oikeelle. Saiko joku tän klipille? Voipa ottaa. Enketä. Vittu tähtäile tänne. Ai! No ei lähellekään. No ei niin, mutta...
Hei, laita se tohon. Eikö laita tuonne mieluummin. Laita tuonne se. Mä en tiedä missä sä oot. Tätä mä vittu meinaa! Kiitos, saatana. Niin, että sä trollasit. No niin! Vittu mä kuolin sun takia tohon. Mä koitin katsoa, että missä sä seisot. Vittu mä Tuolla vasaralla. Kallella on sellainen moukari selässä, että voin sanoa, että kyllä askel hidastuisi, jos olisi tommonen... Ei kun... Mitä helvettiä? Ei oo toi lapio tappaa Commander, look, your tank crews as well, your all tank crews are locked and one people only there. Maybe don't give them tanks, then they can understand that they can't do alone nothing. Mitä? The option. Joo tuolla. Ei. Mä vaan katson, että mitenkä tälleen laitetaan. Ah, Joo, ota. Mä vedän tykkää tähän. no tuolla Juu. vilisee ja mulla on tää vittu konepiste. Mulla on tälleen tykki tässä. Ai niitä pitää olla niitä suplaisseja. Ota se vastara tyyppi. Kuoleks? Kuoli se. Tässä se makaa. I'll try to destroy them. Vedä kylmäksi. Tässä se makaa. Lapiolla. Pidäs. No ei tässä se makaa, voi se kituakin siinä Sanois vielä. tänne, että kuoli. Tässä se makaa. Et sanonut. Kuoli. Tässä se makaa. Pidäs. Ota klipi. No ota vittu. Kato. Miks mä oon kyykys? B-sitellaan sitten rampilla. Vittu sä... Siis en mä vittu oikeesti. Koira tekee mitä koira seski. Mitä vittua? Koira tekee mitä koura seski. Koira tekee mitä koiralle Ei mitään. AK tuolta. Ihan oikeesti. Vitun kehari. Näin mies. Mitä sä kyykys täällä? Kehari. Sieltä takana oli! Oi! Mitä tossa? Muistatteko mitä tapahtuu kun Norsu istuu dekkarin päällä? Jännitys Sitten tiivistä. tulee... Mitä sä olit Tiedättekö? Sama. Sieltä tulee. Tiedättekö te... Tiedättekö te mikä on mustapunainen, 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 valkoinen? Tää sun Niin. statementti. No, sen naisen pillussa on käynyt joku 10-20 munaa. Sinne on tullut 20 äijää. Sitten se sinne laita kiele. VS. Miehen muna on käynyt tosi monessa pillussa. Niin käytännössä niinku... Sä... No mä en Niin. nyt Niin käynyt tosi monessa. No, Lähti. katsotteko jotenkin vähäistä yhtä visiä? Ai, ei. Onko tää mikki päällä? Joo. Taas. Niin! Niin se on homompaa niinku nuolla Yes. naisen Noniin. pillua, kun ottaa mieheltä suihin. Oota! Mitä? Oota, mä annan kun me kuollaan, niin oota nyt mä annan mun... Ja hyvän tee. 3B. Kere, ota aurinko. Alle! No. Peittaa. Akso vielä näpsiski. Vittu se ei ollutkaan automatikki, vaan vittu tollanen puoliautomaatti, saatana. Saatana, mitä sä olla pingaille, kun mä säikyn täällä? Ihan vittu hyvä paikka oli. Vittu oli hyvä paikka. Sun piikkiin menee toi. Saatana. Sen takia mä
on jäänyt olppu sen takia, mä jäin leittinä sinne, kun siellä on se kaksi aina ja jo... Kyllä. Oliko se sun raspberry tää raspberry lemon? Se koffi. Juu, mut siinä ei se lemon, en mä tiedä miten se liittyy siihen. Ei se lemonilta maistunut yhtään. Onko siellä olemassa raspberry lemon? Se koffi. Se vittu Se hyvä. voisi kyllä olla hyvä. Se on niinku se Hartwallin vadelma, mutta ei läheskään yhtä makea. Mutta maistuuko sinne se lemoni? Ei yhtään oikein. Just sanottiin. Eihän sanottu siitä mistään lemonista mitään. Otanko klipi? Ota klippi. Kukaan nyt? Ota nyt se bossi ennen. Missä? Sulla oli sulla kädessä. En mä vittu kyllä tiedä. Otetaan Mä tosta. en vittu. Wolfpack always look for the weaker ones. En mä vittu Tää on sun pysty. yksi. En mä pysty! Tää on niinku vittu puhelimella pelais. No niin, tää vika on ollut rampilla. It's lobby or heaven. Kauhea. Niin se on loppu saatu. Joo. Älä piikkaa sitä vittu. Älä vaan piikkaa sitä. Turva Mitä? kiinni nyt. Mulla on FPS... Vittu! Menetään. Ei vittu. Ei pääse ovesta. Ai vittu! Ei oo! FPS on 10 koko ajan, mä en pysty pelata! Huono! Mulla on FPS 10, mä en pysty... Valojen kanssa. Mitä siellä tapahtuu? Onko Landers kaikki? Mitähän on tapahtunut? En mä tiedä. Ehkä se on saanut munaa. Tää vittu. Vittu kun laaha. Mikä vittu mua vaivaa? B1. Mitä? Laako. Voi vittu. Se oli... Heittää savua alle. Ei hakee nyt vittu se. No vittu hiljaa kun se tietää musta, vittu sä oot vammanen! Mitä vittua mä kuuntelen teitä koska? Vittu sä oot vittu vammanen. Okei, saa jossakin. Cold. Miksi vittu sun Oliver piti tehdä tollasta paskaa? Vittu tapa itse saatana. Mikä se? Mitä mä tein? Vittu säikähdin, että se oli vihu, joka mua ampui. Sit mä olin chattiboxissa ja sitten mä en nähnyt sitä vihua, joka oli kulman takana vedessä. Tuplilla. Tuplilla. Oikeesti vittu hävittiin. Tää on Toinen oli kuselaa, toinen oli auttaa. Tää on vitun uskomaton. Vittu oli mitä minuutin kusella Niin, kun me saatiin siihen ramppi ja me jäätiin sinne päälle afkaa. Oltiin siellä se aika, kun mä kävin kusella. Oikeettaako se sua mennä kuselle? Tää rauditauti kestää. Olppu, sinne on valo. Siinä on nyt vähän. Ei älä vittu heitä noita!
pakko nähdä se polto tonne meille. Joo. Knees weak, arms are heavy. This woman doesn't matter already. Mom spaghetti. He's nervous, but your services will come and ready to drop bombs. But he don't forget what he wrote down. The whole crowd goes around. He opens his mouth, but the words won't come out. He's joking now. No. Tinkattu mukko. Jungle. Joo, pikku. 2 dinkattua hengissä. 2 on dinkattu. Se CT:stä tulee ihan just. Okei, toinen Ei dinkattu se. jää. Okei. Mä olin tappanut Yksi jo tappo. yhden. Ei ollu vielä silloin. Mä tapoin ekan Saatan. tapon tälle kierrokselle. Epä. Joo. No, vittu et. Ota klippi. Palo! Tuolla, scout. Vittu mikä valo sinne CT:seen! Vittu se laittaa! Tuolla vipa. Aapio! Jos olisit joku Charlie Girl. hyönteinen, mikä olisi? Yes. Ampiainen. Mitä oot mieltä? Varmaan Saksan pähkinä. Saksan paimenkoira. Saksan paine. Mitä? Ai vittu. Ai vittu oli huono. Ei jumalauta. Donich. Donitsi ei oo englanniksi Donitsi. Kuoli. Palatsi. Onko palatsi alla? Palatsi alla! Ei oo, se on oma. Meidän mua ammutaan! Saatana sun kanssa! Hei, pidetään se siellä. Haetaan ajan jälkeen. Joo, mä nyt kattelen jos Se piipaa. pysyy vitun jumissa. Ne hyppää alas. Ei, heitti bossin mene. Tapetaan silti ajan jälkeen. Joo. No, kaveri tulee vaan pölli mun tapa. Mitä? Mulla on mora! Joo, tapetaan. En käänny hunttaamaan. Pysykää piilos vielä. Joo, ja leveänä tää. Joo, okei. Ai vittu. Saatana. Vittu oikee. Hei, se Tapetaan ampuu mua. Se ampuu mua. Hei. Olit leveänä siinä ikkunassa. Ampuu mua.
Mitä sulla on? Miksi sä sytytit sillat palaa? Se ei kuollu! Mitä?! Ajaa jumi. Ei! Mitä?! Ei! Aatu, tähän. Tähän on. On itse asiassa. Aatu. Mieti tähän. Sitellä. Yksi. Aatu! Decoys out.